Heippa kaikille ja terveisiä mökiltä. Juhannus lähestyy tässä hyvää vauhtia ja meikäläinenkin alkaa nyt pikkuhiljaa laskeutua kesälomaa tunnelmiin. Eli nyt tästä tulee vaan tällainen kesä-update-video. Eli noin kuukauden kesäloman pidän videoiden teostakin tuossa heinä-elokuussa. Sellainen pläni on tässä ja sitten elokuussa jatkuu hommat normaalisti. Kiitos kaikille. Kevät on ollut oikein hyvä. On tullut hyvin aktiivista kommentointia ja tykkäilyä ja katsomisia. Ja se on kaikki minulle tietenkin tosi tärkeää. Ja olen kiitollinen siitä, että ihmiset katso. Hashtag kiitollinen. Se video viikossa tahti on ollut aika paljon parempi kuin se vanha tahti. On ollut silleen niin kuin lepposampi tehdä, vähän saanut keskittyä enemmän videoiden laatuun. Ei ole niin kovalla tahilla tarvinnut tykittää videota tulemaan, se on ollut ihan jees. Vieläkin meinaa vähän olla aika kortilla niiden niin kuin pidempien, enemmän aikaa vaativien videoiden kanssa, mutta kyllähän niitä aina silloin tällöin tipahtelee. Syksylle on jo taas hyviä uusia ideoita, mitä meinaan lähteä koittelemaan. Mutta joo, eipä siinä. Hyvää juhannusta. Videoita vielä saattaa jokunen tässä ennen lomaa tulla, mutta sitten viimeistään elokuussa jatketaan. Moro!